No jos lähdet kertoa vähän ihan siitä, kun me ollaan ihan ensimmäisen kerran sun kanssa tavattu ja aloitettu, niin kerro vähän siitä, että minkälainen sun arki ja elämä on ollut silloin. Ja sitten ehkä, että jos sä muistat vielä, että mikä sua motivoi silloin lähteä mun kanssa yhteistyöhön. Kun otin suhun yhteyttä ja aloitettiin yhteistyö, niin mä tein tosi paljon töitä. Ruokavalio ja syömiset oli ihan retuperällä. Mä söin milloin muistin, aina en muistanut, kahvia kulu. Ja sitten se ruoan laatu oli kyllä aika heikkoa, että verrattuna tähän päivään. Se ei ollut mitenkään niin kuin hyvä juttu, painoa tuli, lisääntyi ja sitä aina yritin välillä saada eri konsteilla pois erilaisilla dieeteillä, mutta ei ne dieetit ei toimi. Pitää olla pysyvä elämäntapamuutos. Sen takia sitten satuin sinut onneksi löytämään, että otin yhteyttä ja ruvettiin opettelemaan syömään. Että ensimmäisenä oli hieno onnistuminen, kun mä opin syömään aamupalaa. Tosiaan opeteltiin tunnistamaan se nälkä. Muistan ne mittarijutut, että millä asteella mitä, että tunnistaa, että milloin on nälkä ja siitä pikkuhiljaa lähti se säännöllinen syöminen. Se oli haastavaa, mutta se tuli tosi nopeasti, esimerkiksi se aamupala oppiminen. Ja sitten kun olo muuttui niin totaalisesti, kun söi säännöllisesti ja söi oikeanlaisia asioita, että jäi ne pakastepizzat ja paniinit ja tällaiset pois. Ei mennyt kauppaan sillä lailla kiireellä nälkäiset nyt äkkiä jotain nopeeta. Niin se, että unenlaatu parani, sitä herää aamulla virkeämpänä ja sitten tietysti herää ajoissa, että ehtii tehdä sen kunnon aamupala ennen töihin lähtöä. No jos sä mietit, mitä on muuttunut siitä päivästä, kun me aloitettiin ensin sun kanssa, niin mitä on eri lailla? Sä jo kerroitkin sitä, että ruokailussa on tapahtunut muutosta. Mitä kaikkea muuta on tapahtunut? Missä sä huomaat kaikista eniten eron itsessä? No, varmasti just se, niin se hyvinvointi, että mä voin paljon paremmin. Mä nukun paljon paremmin ja no, en voi sanoa, että kauhean paljon enemmän liikun tai muuta, mutta touhuilen enemmän asioita ja silloin se elämä keskittyi niin paljon siihen työhön, ettei muka kerinnyt, mutta nyt on ihan kiva tehdä kaikkea muutakin kuin töitä. Mitä sä koet, mikä on ollut sun oma ehkä tärkein onnistuminen tai oppi, mitä sä oot saanut tai ottanut mukaan tästä? No se ei ole sitten tässä ruokavalion puolella se tärkein, vaan se, että mä oon oppinut vetään omat rajat. Kerro vähän siitä. No, aina ei venytä sillä lailla, että joo, että kyllä Kirsi hoitaa, jos vaikka töissä tulee joku. Että osaan sanoa myös ei. Ja sitten jos ihan muuten tulee elämässä joku pyytää tekemään jotain sellaista, mikä ei nyt ihan oikeasti onnistu. Tai ei ole siihen aikaa tai muuta, niin osaan sanoa ei. Miten se on vaikuttanut vaikka sun arjen laatuun? Se on paljon mukavampaa, kun ei ole koko ajan semmoinen olo, että on niinku, että tosiaan pystyy vaikuttamaan niihin asioihin ja näyttää jotenkin valosammalta kaikki. Ihanaa. Se ihan varmasti vaikuttaa se, että sä oot asettanut niitä omia rajoja, koska sehän tuo sulle lisää sitä valoa. Koska silloin kun sulla on se tunne siitä, että sä pystyt vaikuttamaan sun elämään ja sulla on se hallinnan tunne siitä, niin sehän tuo sitä valoa. Ihan loistavaa. Mutta sitten toinen tärkeä asia on toi ruoan laatu. Että kyllähän mä olen niinku paljon erilaisissa valmennusryhmissä ollut ja ruoasta on puhuttu paljon, mutta nyt siihen on vähän toisenlainen ote ollut. Ja se kasvikset, että kuinka tärkeitä ne on. Meillä on ollut vähän erilainen lähestymistapa. Kerro vähän siitä, että minkälaisena olet kokenut sen. Tämä on ollut niinku tosi mielenkiintoista. Aikaisemmin on ollut sillä lailla, että on vältelty hiilareita ja
toki nyttenkin otetaan ne parhaat hiilarit ja kasviksista ja tällä lailla. Ja sitten just sitä ravintoarvoasioita miettiä ja mitä meidän elimistö tarvii. Et varsinkin silloin alkuun mentiin sitä kiertotietoista valmennusta, niin siellä tuli paljon hyviä oivalluksia, että millä me pystytään tukemaan sitä meidän elimistöä ja saamaan niitä stressitasoja alas monella eri keinolla. Tämä on kuitenkin ollut sillä, että vaikka me ollaan välillä keskitytty enemmän ruokaa, mutta tosi paljon myös siihen pääkoppaan ja kaikkeen muuhun tässä elämässä. Mutta mehän ollaan kokonaisuus. Joo. No, sullakaan ei aina ole siinä valmennuksen aikana todellakaan ollut mitkään niin kuin, tiedätkö, helpot tilanteet elämässä, vaan se on ollut justiin siinä sun tukena myös silloin, kun on ollut välillä myös haasteita. Joo. Niin miten sä koet sen, koska mä tiedän, että tosi moni miettii sitä, että pitäisi olla vaan joku tiedätkö, sellainen hetki, että kun kaikki on helppoa. Mutta miten sä koet sen, että me ollaankin käyty valmennusta myös niin kuin silloin, kun on ollut niitä haasteita? Siis se on ollut tosi tärkeä mulle ja silloin me otettiin lisäjatko tähän valmennukseen, kun mä tiesin, että on tulossa haastava kevät ja näin. Ja todellakin joskus meidän valmennustapaamiset keskittyi siihen, että saatiin mun stressitasot alemmas ja joka kerta se oli kyllä autto, että sitten oli aina hyvä jatkaa taas. Ja se niin kuin uskomatonta, miten niin kuin, että pystyy puhumaan tunnin asioista ja tekee hengitysharjoituksia ja sitten yhtäkkiä kaikki on eri lailla. Näkee kaiken eri valossa kuin se, että olet ollut ihan kuopan pohjalla vastaavaa. Niin sitten se tilanne taas on ihan eri, kun pääsee juttelemaan asiasta ja saa siihen vähän toisenlaista perspektiiviä. No onko sinulla jotain sellaisia työkaluja, mitä sä oot poiminut tästä matkan varralta itselleen? Siihen omaan salkkuun mukaan. Joo, no yksi hyvä, että sitten kun stressaa jonkun verran on jotakin, niin hengitellä vähän aikaa syvää. Auttaa kummasta ja kuinka helppoa se on. Mutta sekin on tarvinnut tällaisen valmennuksen kautta oppia. Niin, että paljon kaikkea pientä. Ja se on just näin, niin kuin sä sanoit, että vaikka on yksinkertaisia ja pieniä asioita, niillä on suuri vaikutus. Ja joskus me tarvitaan se, että me todetaan ne hyväksi, käydään vaikka just se valmennus, koska kaikki tietää ne jutut. Mutta Joo, mutta ei niitä osaa käyttää. Just näin. Et sitten kun ollaan yhdessä tehty joku harjoitus jossain vaiheessa ja sitten no niin, että tähän voi käyttää mullakin kuin just nyt tässä. Okei, minkälaisena sä kuvailisit mua valmentajana? Ensinnäkin sä oot lempeä ja sulta saa aina apua ja tukea. Ja sit sä osaat haastaa kyllä kysymyksillä ja laittaa miettimään vähän asioita sillä lailla, mitä ei välttämättä aina haluaisikaan ruveta pohtia, mutta nekin tarvii käydä sitten läpi. No jos sä suosittelisit jollekin työskentelyn mun kanssa, niin kenelle sun mielestä parhaiten tämmöinen yhteistyö voisi sopia? Jos on yhtään haasteita oma arjen kanssa, oli se sitten niinku just arjen järjestäminen, pyörittäminen, töiden tai ihan minkä tahansa muun syyn takia. Tai sitten haluaa voida hyvin, että haluaa niinku opetella syömään sillä lailla, että elimistö ja kroppa voi hyvin. Ei siinä tarvi aina olla painonpudotus tai muu. Ja itselläkin tuli silloin viime syksynä eteen se, että ravinnolla pystyy saamaan vaihdevuosiongelmiin ratkaisuja ja vielä ei ole tarvinnut mitään muuta kuin ravintoa käyttää siihen asiaan. Tiesin sen jo ennestään, mutta sitten otin suhun yhteyttä uudelleen pienen paussin jälkeen, että nyt mä tarvitsin tällaisen asian ratkaisua. Ja siinä sitten tuli paljon muitakin asioita ratkaistua samalla. Esimerkiksi tämän kevään stressin selätys. Jos sun pitäisi sanoa vaikka yksi tai pari sellaista asiaa, mitkä on ehdottomasti valmennuksen investoinnin arvoisia, niin mitä tulee mieleen? No, tässä oppii tuntee itteensäkin paremmin, koska sä osaat haastaa just pohtimaan asioita ja sinä näkee. Ja sitten kun on tullut niitä tietynlaisia käyttäytymismalleja, niin niistäkin pääsee eroon. Niitä pystyy muuttamaan. Se ei aina onnistu ihan simppelisti, mutta kun tulee tarpeeksi niitä toistoja, niin kyllä se siitä sitten. Ja
se hyvä olo. Ja kun pystyy niin kuin elämään sillä lailla, miten se nyt voisi sanoa, kun on se ravinto ja vuorokausirytmi ja kaikki kohdillaan, niin illalla on ihanan väsynyt olo mennä nukkumaan ja aamulla herää hyvinkin pirteänä. Ja sitten ihan mittareilla mitattuna unen laatu on kyllä ollut tosi hyvä. Onko vielä jotain palautetta, mitä sä haluat sanoa, mistä mä en nyt osaa kysyä tässä kohtaa? No, siis kyllä mä oon tosi kiitollinen siitä, että meidän polut on joskus silloin kohdannut ja on tähän valmennukseen silloin päätynyt lähtemään. Että se, siihen elämäntilanteeseen silloin oli ihan ehdoton asia ja sen jälkeen vielä niin kuin saanut tosi paljon, että se alku oli silloin tietynlaisia asioita ja elämänmuutosta muutenkin ja nyt on sitten saanut muihin asioihin ruokavalio enemmän nyt. Silloin tosi opeteltiin syömään, että nyt on sitten opeteltu syömään sillä lailla paremmin. Kiitos ihan tosi paljon. Kiitos kun... Kiitos sulle. Tää on ollut kyllä ihan huikea matka ja niin kuin mä sanoin, että saattaa joskus tulla tarve, että otan taas yhteyttä. Joo, aina saa soittaa, koska elämä muuttuu oikeasti, tulee erilaisia juttuja, mitä sä itsekin kerrot. On erilaisia vaiheita ja sitten niinku onkin hyvä työstää taas jotain ihan eri näkökulmasta ja se on just näin. Joo. Ja kun sun valmennus ei ole pelkästään jotain ruoka-asiaa, dieettipuolta, vaan se on sitä kokonaisvaltaista hyvinvointia, niin se on tosi tärkeä, koska kyllä ne kaikki osa-alueet pitää saada kuntoon, ei pelkkä ruokavalion muutos riitä. No se on just näin.